Kilometrejä kertyy, syntyy tarvetta pieneen pintaremonttiin. Näkö olisi kiva korjata, hampaat saada hohtaviksi ja painovoiman aiheuttamaa riipuntaa vähentää. Vaan se on kallista. Raha saakin harkitsemaan terveysturismia, matkaa jonnekin, missä operaatiot ovat halvempia. Primassa on tänään vieraana Suomen Lääkäriliiton kansainvälinen asiantuntija Jukka Siukosaari, tervetuloa. Kiitos. Ja meidän oma toimittajamme Risto Kuusisto, tervetuloa. Kiitos. Ennen kuin puhutaan tästä terveysturismista lisää, katsotaan millainen oli Riston silmäleikkausmatka Intiaan. Kuulun niihin ihmisiin, joiden lasit ovat jatkuvasti kateissa. Sitten kun ne ahterin alta viimein löytyvät, niin ne ovatkin jo rikki. Piilolinssit kutittavat ja niiden hoitokin on monimutkaista. Silmien näönkorjausleikkauksia on jo tehty parisenkymmentä vuotta, mutta edelleen hinnat ovat aika rasvaisia. Suomessa leikkaus maksaa 2 tonnista lähes 4 tonniin. Käteeni osui Sitran raportti, jossa sanotaan näin. Terveysturismi Intiaan on kasvava ala. Siellä tehdään esimerkiksi silmäleikkauksia huipputekniikan avulla ja paljon halvemmalla kuin länsimaissa. Siispä Intiaan. Mä oon lähdössä Intiaan leikkauttaa silmäni, niin mä pääsen näistä eroon. Lähtisitkö itse? Se on kyllä siinä ja siinä, että tosin luotan suomalaiseen terveydenhuoltoon. Ja mikä ehkä voi arveluttaa on hygienia siellä, että me on nähty vessoja ja kaikkia, niin ne ei ole ihan parhaassa mahdollisessa kunnossa. Että. Olisiko sulla mulle antaa joku varoituksen sana? No, pese käteesi. En varmaan lähtisi. Sä luotat suomalaiseen lääketieteeseen? Mä luotan suomalaiseen. En lähtisi. En. Aika uhkarohkeita sanoisin minä. Olisiko joku toinen maa, missä sä tekisit sen? No ehkä Suomessa, jossain Euroopassa, sivistyksen keskellä. Täytyisi tietää ensin tarkkaan, mihin on menossa. Kannattaisi ehkä tavata semmoisia, ketkä on ensin ollut siellä leikattavana ja nähdä vähän sitä sairaalan tasoa. Ei kovin rohkaisevaa, mutta ainahan homman voi perua, jos ei sitten haluakaan koekaniiniksi. Ja sanassa terveysturismihan on 2 osaa. Jo turistina Intian kaltaisesta maasta saa matka-arkullisen muistoja, kunhan katsoo oikeaan suuntaan. Vaikka lentokoneessa monet olivat kovin epäileviä, niin jos intialaiset ovat pystyneet rakentamaan jo 1600-luvulla tämänlaisen pyttingin, niin eiköhän ne nyt yhdet suomalaiset silmät osaa leikata. Tässä vaiheessa positiivisuus kuuluu kai kulttuurisokin ensitunnelmiin. Sehän on tietysti hyvä merkki, että pyhät lehmät ovat vastassa klinikalle mentäessä. Klinikoita on paljon. Tämän löysin netistä. Olin lääkäreihin yhteydessä jo etukäteen Suomesta. Kulttuuriero näkyy jo alustavassa näkötestissä. Bring your forehead forward. Straight. We've already completed your LASIK evaluation. Maybe we can plan your surgery in a couple of days' time. Thursday would be more like it. Then we can see you again on Friday, and see you again once again maybe after about 5-6 days or so, and then you could leave. Good. Well, you let me a day or two to think, and then I come back to you. Good. Yeah. Right. Thank you very much. Welcome. Klinikalta löytyy myös toinen suomalainen, tosin Amerikassa syntynyt Kevin Gore, joka on tullut tänne hoitamaan hampaitaan. Kevin sai lapsena Amerikassa tetrasykliinin nimistä antibioottia. Se vaurioitti hänen hampaansa, joiden paras hoito tällä hetkellä ovat keraamiset laminaatit. Suomessa niille tulee hintaa 500 molemmin puolin per hammas. Intiassa ne saa jopa 100:lla. Pahimmassa tapauksessa hampaiden tilalle saa vaikka tekarit, mutta silmien tilalle ei uusia saa. Näitä pohtiessani etsin käsini jonkun, joka on jo täällä isoja leikkauksia läpikäynyt. You've been here and you got your treatment done in Delhi. Yes. Why? Well, I wanted to get cosmetic procedures done, and they were far too expensive to do in the United States. I had my surgery 8 days ago. I got my arms done because they were sagging quite a bit.
Okay. So both arms were done. I got a breast lift, got a tummy tuck, and I got a thigh lift. 66-vuotias Sherry maksoi kaikesta yhteensä alle 10 000 euroa. Hinta sisältää leikkaukset ja amerikkalaisen terveysmatkapaketin. As a physician, I felt that I could evaluate the qualities of the surgeon who would be doing the work on me. I would say, don't worry. Even though this is a third world country, it's the best health care along with an incredibly good adventure to see another culture, a wonderful culture. Vaikka saataisiin hyvin kuvitella, niin nämä taustalla olevat eivät ole sairaalasta karanneita terveysturisteja. Lentokoneessa saamani vinkki siitä, että klinikoita ja sairaaloita löytyy monien tasoisia, osoittautui oikeaksi. Siksi kannattaa tehdä hyvin esitutkiminen netissä ja sähköposteilla. Miten ihmeessä sä uskaisit lähteä hoitaa terveyttä tämmöiseen paikkaan? No esimerkiksi ravintola, oikein hieno ravintola voi näyttää ulkopäin tosi rumalta, mutta astut palatsin kun olet sisällä, niin samoin hammaslääkärin kohdalla. Klinikka oli vähän niin ja näin ulkopuolisesti, mutta sisällä aivan upea. Bye bye lasit. Pitää muistaa, että suomalainen potilasturva ei ole voimassa Intiassa. Pahimmassa tapauksessa joutuu palaamaan hoitaneen lääkärin luo, jos haluaa ilmaista takuuhoitoa. Tärkeää onkin varata riittävästi aikaa hoitoihin. Tällaisesta alle 500 euroa maksavasta LASIK-leikkauksesta selviää jälkitarkastuksineen 10 päivässä. Piilolinssien käyttö pitää lopettaa pari viikkoa ennen matkaa. LASIK is a very commonly sought after treatment by travelers. But for the last 3-4 years, there's an increase in the international patients who come specifically for a medical treatment. And the technology-wise, basic LASIK is same. And yes, there are refinements, there are advancements, but there's no radical difference. And in certain ways, things are more advanced, more developed here in India. Fine, both eyes are perfect, right? So, all the best. Welcome. Kevinin hammashoito eteni hienosti. 8 laminaattia, valkaisu ja 8 takahampaan vetäytyneet ikenet suojattiin muovilla. Hintaa kertyi 1 200 euroa. Suomessa lasku olisi ollut helposti 5-kertainen. Most of the time they come in for aesthetic procedures like bleaching or whitening procedures. They come in for implants, they come in for a change of smile. Generally we do stress on the fact that we do need a certain amount of time. But because these are cases that we also like to do, and so you want to be enthusiastic also about treating such cases, so you go out of the way sometimes, and mostly it's manageable even if we have to press a little bit on time, because India is a growing market, so there's a lot more awareness, and over since the last 5 or 10 years we do see a definite growth in the standard as well. Elikkä sä uskallat suositella kavereillekin sitä Ilman muuta. intialaista kokemusta? Ilman muuta. Siis mulla ei ollut siinä hoidon aikana mitään epäilyksiä, että lääkäri ei olisi osannut hoitaa mun hampaita. Ja hinta on kyllä aika ratkaiseva. To the airport! No Risto, montako sormea? Ainoa sormia, vappunakkeja. Kuinka onnistuneena pidät nyt parin viikon jälkeen tätä silmäleikkausta? No hyvin näkyy. Kyllä mä näin just niin kuin olin ajatellutkin, että älyttömän hyvä kaupunäkö on tällä hetkellä.
Eli Ristolle oli hyvä idea lähteä terveysturistiksi Intiaan. Jukka Siukosaari, kuinka onnistunut idea sun mielestä on lähteä kehitysmaahan terveyttään hoitamaan? Siihen liittyy tietysti monta puolta. Riston silmät näyttävät varsin hyviltä tällä hetkellä, eli hän on potilaana saanut sellaisen palvelun, sellaisen leikkauksen, kun hän lähti hakemaan, ja se on tietysti hyvä asia. Potilaan ja lääkärin suhde perustuu aina luottamukseen, ja se nähtiin jo tuossa ennakkojutussakin, kuinka suomalaiset potilaat ovat usein ennakkoluuloisia, haluttomia lähtemään hakemaan hoitoa muualta kuin Suomesta. Suomalaisen terveydenhuollon tasoon luotetaan, ja se on tietysti hieno asia. Mutta onko käytännön riskejä, muuta kuin tämä henkinen puoli? Totta kai käytännön riskejä on, ja jokaisen, joka harkitsee lähtöä ulkomaille hakemaan terveydenhuoltopalveluita, oli se sitten kustannussyistä tai muista, tulisi tehdä hyvin kotiläksynsä ennen kuin lähtee. Vertailla laatua, vertailla sitä, mitä oikeasti on ostamassa. Amerikkalaiset harrastavat paljon Intian turismia terveysmielellä, samoin britit. Onko kokemuksia siitä, että mitä voi tapahtua pahimmillaan? Pahimmat tapahtumat voivat tietysti olla silmien ollessa kyseessä jopa nämä menetys, eli tässä ei leikitä millään pienillä asioilla. En halua kuitenkaan millään tavalla ennakkoluuleisesti suhtautua siihen, että kaikki kehitysmaissa tarjottava hoito olisi huonompaa. Siellä on hyvin korkealaatuisia klinikoita ja voi saada hyvin hyvää hoitoa. Risto, miltä klinikka näytti? Oliko siistiä? Osattiinko asia? No kyllä, siellä oli mun mielestä ihan suomalaista tasoa se siisteys ja hyvin ystävällistä henkilökuntaa ja kertoivat, mitä tapahtuu ja mitä kannattaa tehdä. Ja kuulin sitten, että niin kuin sairaalan puolella myös hoitajia on yhtä potilasta vasten aina yksi, että siellä on niin kuin tämä puoli aika hyvin hoidettu. Minkälainen on, Jukka, suomalaisten terveysturismitilanne? Paljonko sitä harrastetaan? Meidän tietojemme mukaan